Mulle kuuluu itse asiassa tosi hyvää. Mulla on just lähes viikonlopun viettoon Suomeen, meidän mökille. Meillä on oltu tosi pitkä aikaan tuolla porukalla kaikki koossa. Maailman ihaninta mennä tapaamaan kaikkia. Me ollaan järjestetty Mitsille yllätyssynttärit. Mä luulen, että niistä tulee upeat. Tulit. Kuningatar on saapunut. Oi, ihana. Ehkä vähän stressiä mulla. Musta tuntuu, että mä en niinku ansaitse tätä ilmaa, mitä mä hengitän. Tai se, että kun mä valvoisin, niin mun tekee mieli niinku kynsillä repii mun naama irti. Mulle kuuluu hyvä.